Moikka moi! Tänään on lauantai 23.8. ja suunnitelmissa olisi mennä tutustumaan semmoiseen kangaskauppaan nimeltään Jättirätti. Se sijaitsee täällä Turussa ja mä en ole siis siellä ennen itse käynyt, joten vähän jännittää millainen valikoima siellä on. Mutta mä haluan näyttää sen valikoiman teille, joten mä otan teidät mukaan sinne. Ja ennen kuin lähdetään, niin mä haluan näyttää mun tekemään meikkipussukan, jonka mä sain eilen valmiiksi koulussa, kun mä opiskelen Tampereella tekstiili- ja muotialaa. Mut joo, nyt mennään katsomaan se pussukka. No niin, eli täältä näyttää tää mun tekemä meikkipussukka. Tää on tehty tikkikankaasta ja päälle on ommeltu vetoketju. Ja näitä mä ajattelin tehdä myyntiin lisää niistä kankaista, mitä mä ostan tänään Jättiratista. Ja joo, me lähdetään kohta sinne päin, niin nähdään siellä. Nyt ollaan perillä täällä Jättiratissa ja mennään siellä katteleen kankaita. No niin, nyt Jättiratissa on käyty ja löytyi paljon kivoja juttuja. Nyt mä haluan esitellä nää teille. Eli aloitetaan tällaisesta tuuvilla kankaasta. Eli tällaista ihanaa kukkakangasta metrin verran. Sitten tällaista tikkikangasta, keltaista, 2 metriä. Ja tää on kyllä ihanan väristä ja nää sointuu tosi hyvin yhteen ton kukkakankaan kanssa. Ja sitten vielä viimeisenä, mutta vähäisempänä, tällaista ompelukonelankaa nimenomaan noihin kankaisiin, mitä mä äsken näytin. Mut joo, semmonen reissu tältä päivältä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään seuraavissa videoissa. Moi moi!